pehmeä, käsi pehmeä. No, ridajalka liikuta. Ajattele ennen kuin sä lähdet oikealla kiitellä takaa eteen. Ja sitten se laskeutuu ihan suoraan. Se on paras. Ridan vaatteen läpi. Yes, käsin nämä. Rauha ja ridan kaarre. No niin. Ja sitten niin. Edessä rauhassa. Yes. Ja vaihto. Urapäin pidetään. Hyvin. Hyvin ridattu. Nyt se on vähän lähellä tuomia, mutta siinähän ei pitkät peräänannot kohti suuntaan. Pitkä. Hyvä. Rauha. Ja pitkä peräänanto. On mukava, että käy pisteluimaan. Hyvä. Kädet siinä vartalon edessä ja maalitaan etäisyyksiin. Jatka. Ja rentoitu.